Joensuun ja AC Oulun välisen ottelun jälkeisen lehdistötilaisuuteen. Paikalla ensi Oulun päivällä tämä Rauno Ojanen. Rauno, mitä mietteitä jäi tästä matsista? No kova pettymys tietysti hävitään. Tämä on niitä pelejä, joita me ei saataisi hävitä. Meidän pitäisi periaatteessa voittaa. Ei päästy omalle tasolle. Eka jaksolla kesti pitkään, että päästiin niin kuin vähän loppupuolella ja sitten se hyvä maali toisen jakson alkuun ja sen jälkeen että nyt tämä on niin kuin meidän hallussa. Sitten meillä taisi tulla loukkaantuminen ja pelattiin vähän aikaa 9 miehellä. Sitten tuli se, me ei päästy siitä tavallaan eteenpäin ja sitten tuli maali. Siitä voi tietysti jossitella, että me rikottiin ja tuomari antoi pelin jatkoa ja tuli keskitys maalille. Me jätettiin voittaa ja sitten annettiin vapaari siitä tilanteesta. Vähän niin kuin tuplahyöty. En tiedä sääntöä niin tarkkaan, mutta näytti vähän kummallista. Mutta joo, sitten se pallo, miten siitä tehdään maali, niin se pitää kyllä katsoa. Ei tosta saisi tehdä maalia, että kaikki tietää, että Pyry ampuu tosta ja minkälainen jalka sillä on. Siis tosi pettynyt. Meillä oli asioita, että mitä me ei tehty joukkoina niin oikein. Eka jaksolla me ei niin kuin, me ei juostu tarpeeksi puolustussuuntaan, ei tultu ylhäältä alas auttaa, ei päästy tuplaamaan tilanteita, olisi saatu monta riistoa. Sitten me hukattiin palloa. Toka jaksollakin oli siinä vaiheessa, kun lähdettiin jahtaamaan tasoitusta, niin pelattiin aivan liian paljon pitkiä palloja. Sitten kun me kierrätettiin, pelattiin laitaan, keskitettiin heti, saatiin sinne kiihytyksiä ja taustanousuja ja tämmöisiä, niin saatiin hyviä paikkoja. Mutta mä oon sitä mieltä, että tällä esityksellä me ei ansaittu niinku yhtään pistettä ja SJK ansaitsi voitossa. Oliko SJK:n pelissä jotakin yllättävää sun mielestä? SJK välillä pystyi myllyttämään aika hyvinkin teidän päätyyn ja luomaan tilanteita, mutta yllättikö siellä mikään? Ei sillä yllättänyt mikään. Kyllä me tiettiin, miten SJK pelaa. Jos me olisi pelattu niin koko peli niin kuin meidän piti pelata, jos me olisi pidetty se meidän puolustus sinne korkeammalla, me olisi saatu ja keskikentällä olisi tuplattu niitä tilanteita, niin nyt SJK pääsi syöttelemään sillä meidän muodon sisällä. Ja kyllähän niistä sitten tulee maaleja. Molemmat maalit semmoisia, että ne pitäisi aina pystyä puolustamaan. Ei siinä yllättänyt mikään, sehän, niin kuin, jos sillä olisi tullut jotain yllättävää, mutta kyllä me tiettiin, ketä pelaa milläkin paikoilla ja miten SJK pelaa ja näin. Me ei päästy omalle tasolle ja silloin me hävitään peli. Onko medialla kysyttävää vielä? Ei näytä oleva. Hei, kiitoksia paljon. Kiitoksia teille tästä yhdestä kysymyksestä. Ottelun lehdistötilaisuuteen. Sieltä tuli kauden avauksesta heti voittoja ja paljon hyvää tekemistä teidän päästä. Miten sä näit tämän kauden avauksen? Joo, tietysti kaikki vesikielellä odottanut sitä ensimmäistä peliä mahtava tapa startata uusi kausi ilman muuta. Aloitettiin aika vahvasti ja oltiin aika hyvin siellä, sitten tehtiin se maali. Vähän ehkä me rikottiin rytmiä, tuli ehkä jopa vähän epätavallisia ja helppoja virheitä, mikä vähän rikkoi sitä hyökkäyksen rytmiä sitten ja Oulu pääsi siinä sitten painaa, mutta Roope piti meitä aika hyvin muutaman kerran sitten pystyssä ekalla puolella. Toka puoliaika tietysti ei paras startti, että Oulu pääsi tasoihin erikoistilanteesta. Mutta sitten kyllä nollattiin aika hyvin ja saatiin hyvä momentumi siinä päällä ja maali. Sitten varmaan ehkä mistä nyt ollaan kaikkein eniten ylpeitä on se, että meistä löytyy niin kuin toikin puoli sitten, että me pystytään repiä raastaa ja puolustaa omaa maaliin kyllä mahtavasti ja siitä sitten kiitoksena 3 pistettä. Pyry Hannola teki voittomaalia, taisi olla Veikkausliigauran ensimmäinen hänelle ja muutenkin näytti peli kulkevan kokonaisuus hänellä tosi hyvin ja pyöritti sitä hyökkäyspeliä. Miten sä kommentoisit Pyryn maalia ja otteita ylipäätänsä? Joo, Pyrylle vihdoin ja viimein ensimmäinen maali Veikkausliigassa. Kyllä sillä on toitotettukin siitä, että olisiko aika jo, että miehellä on mahtava vasen jalka. Mahiksi tehdä maaleja on kyllä varmasti paljonkin. Et tosi kiva, että sai nyt heti ensimmäisessä pelissä ja pelasi toki muutenkin, oli isossa osassa siinä ensimmäistäkin maalia. Pitää nyt sanoa sitten vielä Kasper, sama juttu, niin eka maali, niin mahtava aloitus. Teillä oli kentällä paljon kokemattomia Veikkausliiga-pelaajia, mutta siitä huolimatta näytti vähän niin kuin, että olisit kokenutkin joukkoja ollut siellä kentällä. Miten sä näiden nuorten jätkien otteita kommentoit? Niin, siis tämä on nyt tietysti se, mistä me ollaan
me tiedostetaan tämä asia ja me ollaan puhuttu tästä asiasta paljon joukkueen kesken ja ollaan ylpeitä. Tämä on varmasti se meidän isoin haaste sitten tämän pitkän sarjan aikana, että me pystytään myös olemaan sitten tietyissä tilanteissa vähän suoraviivaisempia ja ei joka ikistä vapaata pelaajaa tarvitse löytää, vaan että joskus voi mennä vaan suoraviivaisemmin linjan taakse. Siinä onnistuttiin kyllä hyvin tänään. Oliko medialla muita kysymyksiä? Mites sitten seuraava peli heti Vaasassa, niin onko siitä vielä yhtä ajatuksia tässä kohtaa? No ei nyt mitenkään erikoisemmin, että kyllä ajatukset on ollut aika pitkälle tässä pelissä ja nyt tietysti hyvä fiilis tästä, mutta et terpy sitten heti Vaasaan ja niin kuin nyt Seinäjällä on tapana sanoa, niin vaasalaisille ei hävitä, siitä lähden. Kiitos. Siinä ilmeisesti kaikki. Kiitoksia paljon. Jes, hyvä. Kiitti paljon.